Tuukka Penttilä on 22-vuotias hololaismies. Nykyään asustelen Lahdessa ja ei siinä, ei mitään. Pelaaja. No, aika yksinkertainen. Teen aika paljon hommia kentällä, mutta tuota, ei ole se enempää lahjolla kyllä siunattu meikäläistä. Työnteko, se on varmaan se tapa, millä mä pelaan. Se on aika pitkälti työnteko, että sitähän se tahtoo olla. No 14, se taisi tulla mulle ihan sattumalta, että joukkueeseen kun tulin, semmonen paita löytyi tuolta kopista ja edellisen kaverin nimi teipattiin yli ja nyt se on mun numero sitten. Karaoke-biisi. No mä en oo kovin hyvä laulamaan, mutta toi Levikset repee, se on aika ehdoton suosikki, varsinkin jos Heelis Turkkasen esittää. Silleen niin väliin jo, onko se tumma vai vaalea, mutta kunhan päässä sais vähän jotain hyvällä tavalla. Ei mitään, kattomaan pelejä ja pitäkää mekkalaan. Eiköhän tästä hyvä tuu. Tuukka Penttilä on 22-vuotiaalla. Like, don't know.